Rantakoneen jälkilöylyllä Juuso Haal 3-2 tänään Käkeen Pelikanssia vastaan. Ei palkintoa taistelusta. No ei tullut palkintoa. Oli semmoinen peli, että ei varmaan jättänyt katsojiakaan kylmäksi. Tosi vaiherikas ottelu. Aloitettiin hyvin. Ensimmäinen erä oli ihan kontrollissa. Toisessa erässä oli vähän pieni heikko hetki siinä. Varsinkin siellä erän loppupuolella. Hyvin kasattiin rivit kolmanteen erään. Hienosti tultiin tasoihin. Sitten harmittava maali siihen heti tasoituksen jälkeen. Ne oli pikkasen haasteita, niin kuin aamulla vähän ennakoitiinkin tuon pelin kanssa. Huikea hyökkäysolojen hyökkäyspelin kanssa. Hyvä kiri kehitettiin siellä. Tolpaa lähemmäksi ei maaliin valitettavasti päästä. Pelikanssa on erittäin laadukas joukko, se tietää kaikki. Mitä tämä illan tulos kertoo Jukurien iskukyvystä? Ajattelin kevättä. No iskukykyä on, se tuli varmaan jo eilen selväksi ja tänään vahvistui sekin vielä siitä. Myös joukkue osoitti tosi kovaa luonnetta noustessa 2-0 tappiosta sitten vielä kilvoittelee otteluvoitosta.